Kyllä näyttää, että se on vähän väliä siellä niin ihan reilusti. Eikä se vaihtaa, vaikka se tippuisikin, se voi ruuvaa takaisin. Se on ihan hyvä. Sitten nostat se vanteen. Voit nostaa tästä vanteesta jo. Se lähtee sieltä. Tätä voi sitten kädellä avittaa tuonne taaksepäin. Niin sille tulee vähän pelivaraa sieltä. Sitten vaan sieltä välistä pois. No, se on irti. Uhuu! Okei. Sitten ilmat. Joo, nyt se päästään, kun meillä ei ole oikeita rengasrikkoa, niin päästään ilmat pois. Eli siitä ruuvaat vähän auki. Tai se niin kauan kun se liikkuu, voit ruuvaa ihan tappiin asti. Niin just, että se ei tipu. Ei sit pidä pohjassa. Niin. On vaan niin kauan kun se tulee ilman. No. Tuolla renkaalla itse asiassa ei tarvii edes painella, se ei ole siellä urassa niin tiukasti. Mutta voit kokeilla, että se lähtee sivuurasta irti. Nyt voi laittaa se työkalu sinne väliin. Eli sillä päällä juuri kun noin päin. Ja sit saat sen ulkorenkaan reunan kaivettua. Sitten se on seistä helpompi, että pidät sen tässä ja painat niinku alaspäin. Varo ettei käsi lipää. Ja se pitää silleen painaa, että otat sen koukun, painat sen alaspäin ja pidät sen tossa asennossa samalla kuin väännät. Tässä Joo. Ja se on huomattavasti helpompi, jos painat niin kuin alaspäin, että sitä pyörää voisit kääntää. Nyt se lähteekin sieltä. Sieltä vaan pyörittää koko matkalta reunan siihen vanteen ulkopuolelle. Yes. No, sit voit ottaa sen venttiilin juurimukkelit pitää ruuvaa kokonaan irti ja niin kuin kumi tulee sieltä. Se pois kokonaan. Ei ole mitään niinku rakettitiedettä. Moni pelkää tätä hommaa turhan takia. Niin, no siis lähinnä just aina tietty se, että hajottaa sitä rengasta, mutta jos se on jo rikki. Niin, ei sitten enää isompaa damageekaan tule. Sitten voit ottaa sen sisärenkaan sieltä välistä peki. Se voi aloittaa mistä vaan, ei tarvitse venttiä. Mä työnnän sen nyt. Ei sitä, kun voit tuolta vaan ottaa renkaasta kiinni. Renkaasta kiinni ja vetästä se. Sitten se venttiilin kohta lähtee silleen, että sä voit taivuttaa sitä tai työntää sitä päälle rengasta vähän ulospäin. Niin nyt sä saat sen nostettua, se on niin kovasti välistä. Sisärengas ei tosta rikki. No. Nyt se on pois ja nyt me tässä vaiheessa tutkitaan, että mikä sen on aiheuttanut. Eli vähän ilmaa sinne ja kun pidät sen sisärenkaan niin kun tyyliin kun venttiilin kohta on aina tietty. Sä voit sit sisärenkaasta katsoa, että missä kohtaa rengasta se on ja voit etsiä sit päällirenkaasta sen saman kohdan. Jos siellä on joku kivi, mikä tuntuu, että se on tai näyttää, että se on jäänyt sinne, niin sitten jollain terävällä kaivaa se kivi sieltä päällirengas. Se päällirengas ei vielä siinä vaiheessa ole entinen välttämättä. Se kestää kyllä. Sitten me voitaisiin ottaa, mä otetaan tossa ihan oikea minikomppu, mä voisin antaa matkaan tästä. Mä sain sen! Tuolla pumpuun saa painaa kaikki mitä sieltä lähtee tuohon renkaaseen. Eli sitten. Tässä on niin pää, mikä käy kaikille venttiileille. Käytät tässä tapauksessa tätä pienempää päätä. Eli laitat ensin pumpun siihen venttiiliin niin syvälle kuin se menee. Sitten nostat sen vivun tuosta ylös. No, se on SPS. Ja vähän sinne renkaaseen. Ilman voi laittaa vielä vähän lisääkin. No, nyt se on niin pyöreä muodolta. Eli sitten taas vipu alas. Ja prestaventtiili täytyisi aina se, että pitää vetää suoraan pois. Tää voi mennä tää sielu poikki. Okei, sielu? Joo. Kyllä. Sitten se pitää asetella se uusi rengas sinne.
Ja oliko se venttiiliä? Joo, se kannattaa aika pujottaa sinne. Se pitää vähän tunkea. Siitä pitää vähän sulloista. Voi sitä reunaa joutuu vähän nostaa tosta. Se menee sen. Se voi jatkaa tuolta sitten. Helpottaa, kun vaikka on reunan vierestä vähän. Ai. Joo. Tuo on ihan kiitollinen rengastyyppi asennettavaksi. Jotkut kapeat kilpapyörärenkaat voi olla niin tosi jäykkiä laittaa. Joo. Tuo onnistuu hyvin tien päällä. Ei tarvii sormet verillä. Ei. Harva rengas on semmonen, mikä ei mene käsivanteille. Ne kaikki se on yleensä, ei niinkään voima, vaan enemmän tekniikkakysymys. No. Yes. Nyt se on siellä, että kannattaa tasetti se venttiilin kohta ja siitä aloittaa painaa sitä toista sivua vanteelle. Ja siitä vaan painat niinku molemmilla peukalla just, että se lupsahtaa sinne kauttaaltaan. Niin, se menee tonne uraan. Niin. Sitten vaan pidät toisella niin kun, että se ei pääse pulpahtaa takaisin. Sitten voi vähän ronskia ottaa, ei tarvitse, ei se rikki mene. Jos mun tää kädestä. Tai niinku leijuu. Ei sillä väliä, miten päin se tuntuu. Tässä on, voi sen verran katsotaan. Eli tässä on just se venttiili, jossa on liian ulkona ja se asetus sinne. Sitä voi vähän työntää sisäänpäin. Mutta tässä kannattaa aloittaa silleen, että pidät tosta ton paikan. Tää on sen verran löysä, että tää menee sitten kauempaakin jo vanteelle. Nyt siinä ei tarvi olla mitään kiintopistettä, niin sit vaan lähdet luotkitaan aika leveä ottaa ja painelet sit tosta loputkin vanteelle. Ja kämmentä voi käyttää, jos se haluat pelkin toukumpaan tänne. Eräänkin kerran naksahtanut silleen, että tuntuu, että live menee yli. Okei. Tää on helppoa se, että se työnnä. Ja kannattaa jatkaa just sieltä, mistä se on jo niinku vanteella järjestyksessä vaan. Tää on vaikeeta. No niin. Se meni. Joo. Ei olekaan niin vaikea. Ja sit tosiaan periaatteessa siinä vaiheessa nyt me ollaan valmiit täyttäis, eli pumppu taas. Ja tässä muistetaan se, että painat venttiiliä vähän, nyt tää on ihan hyvin, eli se ei jää pullottaa tosta, että se venttiili liikkuu tänne vapaasti. Joo. Taas vaan ensin sultin venttiili, sitä voi joutua pitää vähän vastaan sieltä, kun se on tyhjä se reunus. Ja sit vipu. Lukitusvipu, se pysyykin siinä. Ja sit vaan ilman. Toi on sitten kivointa hommaa, kun tosi joutuu tekemään aika muuta tosta. No kun jalat tekee niin paljon töitä pyöräillessä, niin sit... Niin onhan siitä kädetkin saa vähän jotain. Tarvii käydä salilla, kun polkee. Ottaa vaan pyörälenkkaille. Onko se nyt? Tällä ajaa jo. Siis se on periaatteessa kannattaa melkein tehdä sillä, että jos joku rengas täytät niin paljon kuin jaksat, sitten käy vaikka jossain huotsikalla tarkastaa ne paineet sitten, mihin pysähtyykään. Mä voin antaa semmosen sovitteen sulle mukaan, että sä pystyt tämmösen autokompressioon. Mä itse asiassa oon ostanut. Okei, no niin, no sit sillä laittaa ne lopulliset paineet. Se on ihan hyvä. Eli vipu. Vipu. Joo. No ja sit vaan alaspäin ja sit ruuvaat se sielun kiinni. Sielu kiinni. Joo. Kukahan tämän tekee? Onko se English Soul? Ei, se on core. Valve core. Sitten vaan juurennutta ja tulppa paikalle. Sielu. Sä voit, jos haluat nyt ennen reissua harjoitella, vaikka ei rengas meniskään.
Niinpä, joo, pitää kyllä. Et sit saa siitä vähän ehkä nopeampaa. Vaikka ei sun vissiin mikään minuuttiaikataulu siinä. No ei onneksi. Mutta se on tietysti kiva, että jos sattuu vesisateessa meneessä eikä mitään bussipysäkkiä tai katsotaan, mielellään se suoriutuu aika nopeasti. Niinpä. Se vähän halkiset, että jätetään se Joo. uussuun. Okei. No sit meidän pitäisi kiinnittää se takapyörä taas uudestaan. Ja tässä on, onko tässä niinku autossa on kulkusuunta? No toi ei voi mennä väärinpäin, kun toisella puolella on Eikö niin? toisella puolella jarrulla. Aivan. Nyt ei vaihda päälirengasta. Niin eli sit tuon ketjun tää kuuluu niinku toiselle puolelle. Ja tän pikkurattaa voit painaa tuohon vaihtajan päälle. Ja asennoit sen suunnilleen tohon. Ei oo niin tarkkaa, mutta sillä että ketju menee siihen rastaan. Sitten siihen suunnilleen. Okei. Ja sitten tästä saadaan taas vähän pelivaraa. Eli nostat siitä ja sit painat sitä vannetta samalla alaspäin. Se pitäisi antaa perään. Se olisi nyt sinun ajatellut nopeasti. Eli tästä painetaan. Sitten katsot tosiaan, että tuo levy asettuu tonne noitten päälle. Ne on muuten kitissä tosi paljon nojaa. Okei. Niin ne kuuntelit, että se hinkkas vähän. Ja voidaan säätää se kyllä. Menikö? Joo, se on just painat se pohjaan ja sit se on siellä haarukan päässä pohjassa. No, se on alojen välissä. No, ja sitten pitää vielä se puikko muistaa laittaa kiinni. Eli ensin sieltä, nyt kun meillä on tää, katsotaan, se on, laitetaan auki asentoon se. Ja sitten, ja sit pidät siitä ja kierrät täältä mutterista toisen suuntaan. Ja sitten kun sen tulee, voi välillä kokeilla siitä vivusta, kuinka tiukka se on sulkee. Jos te jaksat painaa sitä, niin kuin suhun päin. jos te jaksat painaa sitä kiinni asti, niin sit voi ottaa vähän löysää sitä, että löysää sutta. No. No. Mihin se tulee? Ei, se on aika suorassa linjassa, nyt se on kiinni. Joo. Ja sit voit tosiaan pyöräyttää kammesta. Mistä on tällainen hassulta? Se on tosta vaan, että se on se ei ole paikallaan, mutta kyllä se olisi pyörähtänyt siitä ihan kampeen pyörähtänyt. Eli nyt tästä vaan. Toiselle suuntaan. No. Nyt se on niinku tossa paikalla. Ei, sama kuuluttelu. No se siitä vähän. No sitäkin me voidaan, jos se näyttää, että se asetus sinne, niin me laitetaan se vaan sinne. Okei. Että se tossa sitä rikot pyöräytät vielä ennen kuin lähdet polkeen, niin katsot, että se pyörii vapaasti. Okei, joo. Se ei sinne välillä. Jos se ei pyöri vapaasti, niin pitää ottaa vaan takapyörä irti ja laittaa sopista. Kuinka herkkiä ketjut on? No ei ne kovin helposti katki mene niin kuin noin kivusketju. Joo. Sitten siinä on joku vika, jos se menee poikki, mutta siihenkin on semmonen, no se on, siitä tarvii ketjun katkaisua ja sitten tarvii pikaliittymä. Mutta on sekin tien päällä ihan vaihdettavissa. Okei. Mut se on semmonen, mihin harvemmin tarvii varautua kyllä reissullakaan noin uuden pyörän kanssa. Joo. Se etupyörä, täysin sama periaate, Joo. mutta se on vaan helpompi, kun siellä ei mitään rattaita. Niinpä, joo.